Pääministeri Juha Sipilä, miten hallitus aikoo edistää paikallisen sopimisen mahdollisuuksia, jos työmarkkinakierroksella ei saavuteta siinä edistystä? Joo, tässä kilpailukykysopimuksen yhteydessä oltiin hyvin lähellä jo, että siinä päästään pidemmälle, mutta viime hetkellä se sitten palkansaajien ja EK:n välillä pehmeni tuo sopimus aika vähäksi. Sovittiin sillä tavalla, että me nyt katsotaan rauhassa tuo syksyn kierros, joka päättyy sitten tuonne tammikuun loppuun, ja sitten arvioidaan, että onko siellä päästy eteenpäin vai ei. Ja sitten sen pohjalta tehdään sitten arvio niistä toimenpiteistä. Ei me vielä olla tehty mitään toimenpidelistaa. Meillä on vaan nyt sitten määrätty yksi virkamies seuraamaan tarkasti jokaista sopimusta, että miten paikallinen sopiminen etenee. Mutta eteenpäin pitää päästä, se on selvä. Politiikassa, että molemmissa tapauksissa takapenkkiläisiltä tulee oksennus pilotin niskaan. Hallituksen esitys yrittäjän sairauspäivärahan omavastuun lyhenemisestä on yrittäjille erittäin tärkeä, ja suuri sosiaaliturvauudistus on tulossa. Miten yrittäjän sosiaaliturvaa aiotaan siinä parantaa? No, tämä sairauspäivärahan muutos on erittäin tärkeä, että se on niin kuin, vähän niin kuin lainausmerkeistä, yrittäjäkin pystyy nyt sairastamaan. Että kyllä se erityisesti yksin yrittävillä on ollut tämä ongelma, että yksin yrittäjät on olleet sairaanakin töissä just tästä syystä. Mutta erityisesti tuolla yksin yrittävien puolella, niin kyllä meidän pitää miettiä sitten, kun kuitenkin monilla palkka on hyvin pieni ja 2000 alle 2000 palkalla on puolet näistä yksin yrittävistä, että me saataisiin joissakin asioissa sitä sosiaaliturvaa sitten vähän lähemmäs palkansaajan sosiaaliturvaa. Ja tämä sairauspäiväraha on nyt sitten yksi askel siihen suuntaan. Nyt voidaan perustellusti sanoa, että syöksy on oikaistu ja velaksi eläminen loppuu, mutta on edelleen asioita, joihin ei voi olla tyytyväisiä. No, te tuossa puheessanne vähän, juhlapuheessa vähän viittasittekin, teillä on pitkä tausta yrittäjänä itsellänne. Nyt kun olette olleet politiikan raskaansarjan vaikuttajana viime vuodet, niin mitä eniten kaipaatte noilta aktiivisilta yrittäjävuosiltanne? No, kyllähän asioissa silloin, kun päätökset tehtiin, niin päästiin vähän niin kuin nopeammalla tahdilla toimeenpanemaan niitä. Ja sitten kaikkia asioita ei tarvinnut hieroa julkisuuden kautta, ehkä siinä on se suurin ero. Ei ollut niitä peräpenkiltä ohjaajia, niin kuin tuossa juhlapuheessanne viittasitte. Lopuksi, mitkä terveiset haluatte lähettää Suomen kaikille yrittäjille? Kyllä Suomi nousee vain yrittämisellä, niin kuin nyt on nähty. Ja en pysty varmaan sanoiksi pukemaan sitä, kuinka syvältä arvostan suomalaista yrittäjää. Ei muuta kuin tsemppiä jokaisen sinne omaan yrittämisen arkeen.